Tässä on vähän varoituksia, että jotkut kohtaukset saattaa sisältää väkivaltaa tai semmoista juttua. Mutta tämän pelin nimi on Jälki-istunto. Tämä on japanilainen tai en tiedä mikä, mutta aasialainen kauhupeli. Jo en ole vähän aikaan tehnyt suomen kielellä, niin ajattelin miksi ei tehdä suomen kielellä tämä peli. Joten mitä enemmän puhetta, olen Kasormix 1990 ja aloitetaan. En ole aiemmin pelannut tätä peliä, joten ihan uusi minullekin. Okei, me nukahettiin. Tää on näköjään historian tunti. Kuka? Okei. Mä luulen, että mun puhelin sammuu, mutta ei. Mä en siis nyt suomenna ihan sillä, että jos haluatte lukea itse, niin lukekaa itse. Pisteitä. En kyllä tiedä, että hyvä kysymys, mitä täällä tapahtuu. No itse asiassa mun kannattaisi ehkä... näin kävellä, joo. Kesti hetki. Nämä tuolit on tosi epämukavia, mutta olen tottunut siihen. Tässä on kirje pöydällä tai paperilappunen. Mihin Miss Jin meni? Kuka ikinä se olikaan, joka tämän laittoi tähän pöydälle, oli varmaan tässä luokassa huolissaan Miss Jinistä. Miss Jin on koko ajan soittanut, että on kipeä hyvin usein. Se on outoa. Ei yhtään vitsailua. Minä vihaan noita muita sijaisia, jotka tulevat tänne, tai mitä ne lähettää. Minä laitan sen minun vihkoon. Okei, ehkä mä voisin sittenkin lukea, koska aloin miettiä just niitä ihmisiä. Siellä alkaa pimeänä. Mun pitäisi mennä kotiin. Aloin just miettiä niitä ihmisiä, jotka ei osaa lukea. En mä sille ketään alenna arvoisa. Okei, se on se sama teksti. Koska mä aiemmilla videoilla miettinyt, että pitäisikö mun suomentaa, niin ehkä mä suomennan, joten olen pahoillani niille, jotka ei ymmärtänyt tuota alkua. Typhön alertti. Minä luulin, että se sää olisi tosi hyvä historiatunnin aikana. Pääseekö tästä ulos? Okei, tästä pääsee ulos, mutta mua kiinnostaa, että mihin tää toinen ovi vie. Onnutaaks me? En mä tiedä. Onks tää samaa? Okei, me vaan tultiin Miksi mä voin juosta? Kokeillaan, onko täällä mitään. Tää ovi on lukossa. Siellä on tosi kauhean hiljaista luokassa. Ovatko he kaikki menneet kotiin? Mikä tää on? Pala paperia makaa ikkunalaudalla. Okei, joku piirustus. Piirustus jostain vanhasta banyan puusta.
hyvin vanha piirustus, miltä näytti Bunyan Boo koululla. Siinä näyttäisi olevan jokin hahmo sen alla. Okei. Tämäkin on lukossa. Mikä se toinen luokka tuolla päin oli? Mä haluan tutkia tätä ennen kuin mä lähden tätä yhtään minnekään. Tässä on joku kirje. Tämä on meidän luokkamme aikataulu. Nukuinko minä oikeasti näiden kaikkien iltapäivätuntien ohi? En tiedä, kuinka kauan nukuit. Oho, naisten vessa, minun ei pitäisi mennä sinne. No. Minun ei tarvitse käyttää vessaa. No. Mitä täällä ylhäällä on? Etuportti ei ole täällä päin. Mä haluan tutkia. Joku ilmoitus. Meidän Kiinan välisen sodan takia Instruct Bay on kysymässä oppilaita silleen ilmoittamaan heille, jos he epäilevät jonkun oppilaan olevan joku hyvin hyvä kommunisti tai että ne on hyviä sabotoimaan jotakin, jos mä ymmärrän mikä toi treachery on. Noille ilmoittajille tulee hyvä palkinto. Ne sanovat, että Mr. Cow joskus lukkuu siellä. Se on lukossa. Okei. Täällä on liian pimeätä. Hädin tuskin näen mitään. Okei. Täällä on jotain kukkia. Ainut yksi niistä on vielä elossa. Siellä hiekassa jotakin. Kaiva ulos, joo. Totta kai me pengotaan kaikki paikat. Vanha kuva. En pysty sanomaan kuka on kuvassa, mutta siinä on siihen jotakin kirjoitettu. Juuret ulottuvat maahan. Eivät kerää mitään palkintoa. Tehdäkseen oksat hedelmällisiksi. Tää on rehtorin kanslia, se on lukos kanssa. Ovi on lukossa. Tää on sama juttu, että siellä on tosi hiljaista. Aloin just miettiä, missä ei olla käyty, koska mä haluan tosiaan. Ja niin, mä infoon vielä, että mä en aio pelata tätä kokonaan. Okei, sä sanoit ton jo. Okei, eli tästä saattaa tulla jaksottain. Et saa nähdä, mihin asti päästään tässä nyt. Mikä tää on? Okei, portti ei ole siellä päin. Okei, ei sitten väkisin. Olisin halunnut tutkia tätä paikkaa. Okei, sä et silti anna mennä ylälle. Aha. Vain alakerta on näköjään sallittu. Mikä tää on? Kyltti meidän rehtorin kanslialle. Okei. Mikä tää on? Hitto. Tai shoot.
He sulkivat sen, jonka pystyy siis rullata auki oven. Tämä olisi ainut reitti etuportille. Minun on pakko löytää joku keino, miten saan avattua sen. Minä uskon, että tämä on se kontrollipaneeli, että saa se auki. Openet, kyllä. Avaa se. Ei ole sähköä. Ei kun. Siinä on mekaaninen pipu. Täällä on ohjeita, miten suojata. Uskon, että tarviin semmoisen käsijutun. Ai niin, tää oli tämä paikka. Oho, väärä paikka. Mistä mä jonkun käsivivun löydän tähän hätään? Niin, tuo oli lukittu. Voinko mä nyt mennä ylös? Et sä edelleen väitä tota samaa lausetta. Okei, täällä on jotakin. Tämä on semmonen taulu, jossa on ilmoitettu milloin alkaa vaikka lomat tai jotkut. Ja sitten tässä on kalenteri, mihin merkataan päivittäiset kokeet ja sen sellaiset. Tämän lukeminen antaa mulle päänsärkyä. Aha! Aha! Ollaan sitä aika kriittisiä koulun suhteen. Okei, täällä ei näyttäisi enää olevan mitään, mitä mä en ois tutkinut. Sä edelleen väität tuota. Okei, katsotaanpas. Okei, täällä on vaan mun vihko. Se on lukossa. Sä et anna tonne mennä. Mä en ymmärrä, miksi et sä anna sinne mennä. Tuolla ei ole mitään. Tää? Joitakin arvokkaita tavaroita on sisällä. Sisältäen sen ainoan puhelimen, mikä meillä täällä koulussa on. Okei. Musta olisi kiva saada yhtäkkiä jonkun avaimen. Toi on se sama juttu. Mä tarviin semmosen käsivivun. En mä tiedä, miksi mä tuun koko ajan tänne samaan paikkaan, mutta kun... Ai nyt sä pystyit sen valokatkaiseman laittaa päälle. Jes, mä menin turhaan yläkertaan. Oh my god. Tämä on ainut likainen sadetakki. Tuo kauhea haju on tosi kauhea. Mikä tää on? Joku lämmitin. Me käytimme sitä viime talvena. Me pelleilimme sillä ja vietimme hyvää aikaa. Okei. Nyt mä ainakin pääsen pois täältä. Noin. Nyt me ainakin päästään eteenpäin. Mä menin turhaa ylös tutkimaan vielä, että jäikö mulla jotain huomaamatta. Ja sitten 1-2 tää tyyppi pystyi laittaa ne valot päälle. Nyt me ollaan ulkona. Meidän koulumme on sijainniltaan tosi puolelta... Okei. Mutta tämä on keskellä, ei mitään tää koulu. Okei, hyvä tietää. Miksi meidän pitää juosta, kun... Auditoriumi on vähän matalammalla tasolla verrattuna muihin rakennuksiin koulussa. Auditorium on portti silleen ja vähän niinku
tie vuorelle. En mä osaa suomentaa I'm sorry. Onks täällä mitään? Ei. Okei, mun tää mennä pakosti auditoriumin kautta. Okei, lyhin reitti takaisin kotiin on auditoriumin kautta. Kyllä, mennään sisään. Oh my god. Tää taitaa olla kutskene. En tiedä. On tää semmonen pikkunen katskene. Oho, puhelin meinaa nyt sammua. Okei, tää tallentaa tää peli. Mennään tästä ylös. En mä tiedä, onks toi tyttö ihan kunnossa. Ja mä toivon, että toi ei hyökkää mun päälle. Hei! Herää! Sinun ei pitäisi olla täällä. Tyttö, missä minä olen? Auditoriumissa. Sinä nukuit lavalla. Okei, meidän nimi on Way. Häh? Koulu on peruttu, koska Typhon on tulossa. Typhon? Minä tulin juuri minun luokkahuoneesta. Sinä olit ensimmäinen ihminen, jonka minä nyt kohtasin. Outoa, miten minä... Meidän pitäisi lähteä. Ulkona tulee jo pimeätä. Ja sade alkaa enemmän runsailla. Odota. Minun kaulakoroni on kadoksissa. Mitä? Ootko sinä nähnyt kaulakorua? En usko. Miten? Minun on ollut pakko, siis minä olen hukannut sen jonnekin. Okei. Minä en lähde ilman sitä. No älä lähde ilman sitä. Katsotaan mikä tää on. Okei, tää on joku vanha... Mikä tää on? Tyttö näyttää tosi ahdistuneelta siitä, että hän on menettänyt hänen kaulakorunsa. En usko, että se on hyvä idea jättää hänet tänne. Ehkä auttaisin. Oota nyt. Katsotaanpas, onko tää se sama... Okei, tää on eri paikka. Katsotaan mikä tää on. Vanha, väsynyt tuuletin. Sähköt on kiinni. Siitä on tulossa joku outo ääni. Okei. Eli ei tuolla. Siinä on jotain... Okei. Lippuja. Okei, tässä on jotakin. Siinä ämpärissä on sateenvarjo. Otetaan sateenvarjo. Se on rikkinäinen. Hyvä. Aika hyvä, kiva. Tutkitaan tätä paikkaa, niin me saan se tytön. Ja sä vaan kävelet tolla lailla. Mikä on? Hyvin koko pituinen peili. Haluaisin toisen kerran tarkistaa, onko minun paita hyvin. Onko tällä lavalla? Oota nyt, tytsy, mä yritän auttaa sua. Se on outoa nähdä tämän luokkahuoneen tuoli täällä. Ei, mene pois. Joo, mä kyllä yritän auttaa.
Tarvitsitko apua sen löytämisessä? Olisiko se liian paljon kysyttyä? Jos me, tosiasiassa jos me etsimme yhdessä, se löytyisi nopeasti. Kiitos sitten. Minkälaista kaulakoroa sinä olet etsimässä? Semmonen, jossa on peuran juttu ja sitten siinä on joku punainen juttu. Okei, hajannutaan sitten ja etsitään sitä. Kiitos. Tuo tarkoittaa paljon minulle. Okei, nytkö me voidaan mennä etsimään se? Mä käyn tutkimaan tämän paikan uudelleen. Olisiko se täällä enää? Ei. Me ei... Mistähän me löytäis sen kaulakoru nyt? Mä en ymmärrä. Ei sama teksti, mä vaan yritän miettiä, että... Miksei voi silti mennä tohon, okei? Dude. Tai siis tytty. Tytsy, sä oot kysynyt iteltäs 1000 kertaa, mä en... Miksi sinä nukuit auditoriossa? No, en tiedä itsekään. Minä tunnen silti oloni vähän huimaavaksi. Etsitään se kaulakoru ja lähdetään kotiin. Okei. Mä aloin just miettiä, missä hitsi se kaulakoru voisi olla, koska... Oh my god. Ei ainakaan tuolla. Okei, se on täällä, mutta en pysty ylöttymään siihen. Voinko mä tällä? Yes! Joo, nyt mä tajusin. Yes, me löydettiin se. Let's go! Okei, mulla vähän kesti. Missä se tytsy on? Mä löysin sen kaulakorun nyt. No niin, mä löysin se. Onko tämä se kaulakoru? Sinä löysit sen. Aivan mahtavaa, kiitos. Mistä sinä sen löysit? Se oli varastossa lavan lähellä. Näyttäisi siltä, että joku heitti sen venttiiliin siellä. Mitä? Kuka heittäisi sen sellaisen paikkaan? No unohda se. Sinä ainakin löysit sen. Lähetään täältä ennen kuin oikeasti tulee kaatosade. Kyllä. No niin, let's go, tytsy. Sä oot aika hidas. Nyt kun ollaan löydetty se. Yes. Okei, tää peli tallentaa jälleen. Wow, se sataa jo tosi rankasti. Saanko mä nyt uuden kamuun niin sanotusti? Tää tallentaa taas.
Okei, tämä kivi on seissyt täällä jo jonkin aikaa. Ihmiset sanovat, että se on pudonnut jostain pienestä temppelistä vuorella. Tämä on turvallisuustoimisto, joka on tuossa pääportilla. Uskon, että jopa vartija lähti kotiin. Täällä on kampuksen uloskäynti. Okei. Niin kuin sanoin, katsotaan joku hyvä kohta mihin lopettaa. Mitä? Silta on pudonnut tai jotakin. Ei, mitä hitsiä. Okei, se on rysähtänyt alas. Voi luoja. Miksi toi joki on punainen? Tämä näyttää siltä. Tämä joki näyttää siltä, kun se olisi verta. Verta? Älä sano noin. Anteeksi, en yhtään ajatellut. Mitä tapahtui? Okei, nyt rauhoitutaan ja mietitään tätä. Tässä on pakko olla joku hyvä syy. Miksi se on punainen? Jopa mutainen vesi ei pitäisi olla tän väristä. Minä ehkä tiedän mikä tämän on aiheuttanut. Täällä on pari semmoista tehdasta, jotka on jossakin. Ehkä ne ovat jotakin kemikaaleja heittänyt tonne jokeen, jotta he voisivat sille jotenkin peittää typhönin. Oletko varma? Olen kuullut ihmisten puhuvan siitä. Ehkä sinä olet oikeassa. Pahin asia on se, että meillä ei ole pahin juttu tässä on se, että meillä ei ole mitään tietä mennä, kun toi silta on poissa. Monta sataa ihmistä menee tämän sillan yli joka päivä. Tämä silta olisi pitänyt korjata tai jotain maintain, en tiedä mitä se on. Ehkä meidän on pakko mennä takaisin päin koululle. Se ei tee meille mitään hyvää seistä täällä. Varsinkaan keskelle sadetta. Totta. Älä huoli, se on vain typyyn. Koululla on tarpeeksi juttuja, että pääsemme tämän myrskyn läpi. Okei. Uskon, että voin luottaa sinuun. Sä näytät luotettavalta ihmiseltä. Yritän vain olla optimistinen. Lähetään sitten. Kai meidän on sitten pakko ajaa. Mua ei tarvinnut liikuttaa itse tätä hahmoa. Selvä homma. Kaikki on märkää ja olen väsynyt. Mikä päivä? Lepää vain nytten. Meidän on ehkä vietettävä yömme täällä. Hei, odota. Minä en ole virallisesti kiittänyt sinua siitä, että löysit minun kaulakorun minulle. Olen Fangray Sin, seniori from Miss Yingin luokasta. Me voidaan kutsua häntä Reiksi. Mites sinä? Millä luokalla sinä olet? Joten sinä olet minun seniori. Miss Fang, olen Wei Chung Ting. Sinun ei tarvitse olla mitenkään asiallinen minun kanssa. Se on vain pikkusen noloa. Sano vain Rei, se on ihan okei. Normaalisti me emme mene seniorin rakennukseen. Olen kuullut, että se on hyvin kilpaileva ympäristö, jossa kaikki työskentelee heidän peppunsa ulos.
opiskelemalla. Ei se nyt noin paha ole. Osa meistä tekee mitä me haluamme. Minua käy kyllä kateeksi sinua valmistumisesta. Pian sinun ei tarvitse nähdä Kvöntvångia joka päivä. Instrungun Pei. Minä en edes uskalla kutsua häntä hänen oikealla nimellään. Huhut sanovat, että hän on semmoinen tappaja sodan aikana. No en minä nyt itsekään uskaltaisi kutsua häntä koko nimellä hänen edessään. Ja me kaikki olemme muutenkin tosi peloissamme tai tosi pelkääviä häntä kohtaan. Me välttelemme häntä joka ikisellä tavalla, kun pystymme. Hei sinä siellä, tule tänne. Miksi sinä piiloskat minulta? Oletko sinä liittoutunut kommunistien kanssa? Toi oli tosi täydellinen imitaatio. Laittaa minut kananlihalle. No mitä siitä? Jatka vain olevalla positiivinen, niin kohta sinäkin pääset valmistumaan seuraavana vuonna. Elämä on täyttä selviytymistä. Hei, mä tiedän mitä me voidaan tehdä. Päästä minut käyttämään tuota puhelinta rehtorin kansliassa, joten voin nähdä, saanko kontaktia kenenkään. Minä nappaan lämmittimen varastohuoneesta ja pari peittoa health-keskuksesta, eli joku terveyskeskuksesta, ja siinä pitäisi olla meille juttua, että päästään tämän yön yli. No tuo on tosi hyvin ajateltu suunnitelma. Tarvitsitko enää yhtään apua? Minä pärjään itsekseni. Sinun pitäisi levätä täällä. Missus. Mies osaa ottaa sen hallintaan. Odotapahan nytten. Älä yhtään pidä minua yhtenä noista hemmoteltuina tyttöistä. Minä olen ehkä parempi kykenemään asioihin kuin suurin osa teistä pojista. Anteeksi, tuo tuli vähän väärällä tavalla. Se on ihan fine. Sinun ei tarvitse pyytää anteeksi. Tiesin, että yritit vain auttaa. Okei, mitenkäs näin? Mä käyn tekemässä puhelinsoiton. Sitten me voimme yhdessä etsiä, mitä tarvitaan yhdessä ja tuoda ne tänne. Okei, se kuulostaa hyvälle. Mä odotan sinua täällä. Kiirehen vain takaisin. Siellä on oikeasti tulossa hyvin pimeää. Okei, me lähdemme ja taas peli tallentaa ihanasti. Katsotaanpas. Mä en voi liikuttaa enää hahmoa. Tää on aika mielenkiintoista. Okei, jonkun hänen jalan jäljet pehmeästi silleen kaikuu. Ai mä ehtinyt. Oota. Oikea maailma katoaa kauas, kun aika pysyy edelleen. Minä nielaisin tosi kovaa, kun tyhjyys tuli minuun. Mä oon aika surkea suomentamaan tätä, että jotkut englannin sanat on itselle vielä uusia.
Mitä hittoa? Joo, tosiaankin tän takia teidän kannattaa kuunnella varoituksia. Oh my god, miksi? Mitä tapahtui? Näyttäisi siltä, että hän ei yhtään hengitä enää. Onko hän kuollut? Mutta miten? Hän oli kunnossa hetki sitten. Voi hyvä luoja, minä just tapasin sinut. Kerro minulle, että tämä on vain pahaa unta. Okei, Ray. Ota syvä hengitys. Siinä on vihkonen lavalla. Se on Wayne journali. Okei, me nyt pelataan tällä tytöllä. Ehkä tässä on jotakin vihjeitä, mitä tapahtui. No nytkin meillä on meidän kolu. Joku onnesta kertova runo. Okei, mä en halua nähdä enää meidän entisen pelihahmon naamaa. Joo, mä ite taidan varoittaa vielä kerran, että tässä on väkivaltaa, tässä on vähän julmuutta. Siinä ei ole mitään. Hei, minä tiedän tämän takin. Se kuuluu Mr. Gaulle. Mä en osaa sanoa japanilaisen nimi. On liian pimeätä nähdä mitään. Mä en voi mennä lavalle. Tää näyttää siltä, kun meidät uhrattaisi jollekin jumalalle. On liian pimeätä nähdä mitään. Okei, sä valitat edelleen pimeyttä. Mä en ihan odottanut tätä. No ei sillä voi mitään. Etkonen. Ehkä minun pitäisi ottaa kynttilä minun kanssani. Tämä voisi näyttää valoa. Okei, nyt meillä on kynttilä. Siellä on kuollut hiiri. Ei ihme, että täällä haisee pahalle. Mä vaan katoin, löytyykö siellä taas jotain esineitä. Minä aina silleen, mä en osaa. Mun mielestä meidän kannattaisi ehkä lopettaa tähän kohtaan ihan sillä, että tää on tosi mielenkiintoinen kohta. Joten jatketaan seuraavalla kerralla. Joten se olisi moikka!